paljon maksaa kilohinta, kun sä ostat kokonaisen sisäpineen. Se on joku 22 tai 28 euroa. Mutta kun se ei ole maailman parasta. No, samalta se maistuu. Joo. Otappa nyt se primary visit. Täällä olisi Flintti sulle pikkuhousuja, jos haluat. Mulla on ihan omastakaan. No, mutta täällä olisi halvalla. Sulle passaisi aika hyvin, näyttää ihan sun tyylisiltä. No, ne 4XXL. Nee. Joo, no ei siinä, minäpä otan. 3. Sä et viihdytä. Sä istut tässä näin. Moi chatti! Oliks teillä kiva päivä tänään? Hupu! Aivan niin nätti tänään. Mä oon vähän meikannut tänään itteeni. Mielipidemaahanmuutto? No siis, en mä oikein tiiä. Siinä on hyvää, sit siinä on huonoa. Aika vähän. Oon käynyt kekkuliparturissa. No, Onko hyvä? voin mä sulle näyttää, kun sä laitat 5 giftiä, niin kekkulille voin näyttää. Tältä se nyt näyttää. Ihan itse on leikannut. Viimeisen päivän. On viimeisen. On. Jyväskylän paras parturi. Mikä sulla on ollut tässä vuoden sisällä? On. Mä oon vähän samaa mieltä. Oikeesti. Mä oon vähän samaa mieltä. Paras tukka, mitä sulla on ikinä ollut. Monni SS. Monni SS. Mitä vittua te taas luulette? Mä tässä rupesin tekemään jotain. Graduated. Where, like now after graduation, where are you? Now I'm like a basically jobless. I'm not doing like a engineer job. He's kick millionaire. No, I'm like He's doing only millionaire. social media now. Yes. Just the social media. But yeah, that's. We are doing like live, you know. We will get money. Vittu äijä painaa sanaa. Mutta siis... Mites niinku... Jos puhutaan sillä, että on niinku selvinpäin. Pysyykö se silloin päivää? Ihan oikeesti siis. Kukaan ei tiedä. Ei kukaan tiedä. Kukaan ei nähnyt sitä selvinpäin. Risua ei ole nähnyt. Sukuelin paskana ainakin. Semmonen älykello, niin näet vähän, että kuinka paljon remonta tulee yhdessä. Vittu sä huutas punaista varmaan. Mulle tukku nyt 2 tuntia remonta 3 kuukauden aikana. Ei vaan kerkeä ikinä lukea analyysiä, kun nukkuu. Noniin. Jaha ei. Joo, kommentti. Missä Paavo? Katsoo sitä toista VT:tä, että se pysyy hengissä. Paavo on nukkumassa seuraamassa toista VT. Tassu siinä kaulakolla kattoo pussia koko ajan. Kyllä. Onks hengissä? Joo. Jatketaan. Kyllä, tuo on Kristian Heiskri, mutta se on aina nukkumassa päivässä. Herätä se Risu. Saa. Mä en tiedä pitääkö se Tänään VT. Se on vähän outoa. Joo, ei aina. Good morning. Kato se heräs. Maistuuko pieni jekkupommi? Mutta mitä enemmän sä lähdet emoteoon, niin sen enemmän niinku tuollainen riimi nousee niinku pinnalla. Se on muuten semmonen juttu, että mä käyn yksin tuossa mun muovipussilla pelkästään, että mä jään yksin tänne saatana. Se riitti jo pelkästään tiekkupommia, äijä on vittu selällä. Niin. Koska on jossain pyörimässä ja mennä pissille vai jonnekin. Mä oon nyt syönyt kuitenkin jo, niin hakee jotakin energiajuomaa ja mennä vaan jonnekin. Mä en ehkä sinne Vantaan lähteen, mä kyllä ehkä sinne Tampereellekaan. Ehkä mä menen taas jonnekin kodia ja monsteri. Mä soitin Samulille, että mikä niillä oli suunnitelma. Mä oon Vantaalla grillaamassa ja saunamassa. Se olisi tavallaan kyllä ihan jees. Tavallaan ihan jees, mutta niin. Paras TV-sarja Westworld on hyvä. Prison Break, Oz, Lost, Game of Thrones,
Hyvä, että on paljon. Joo, Westworld on kyllä hyvä. Ja viettyä. Oon kattonut Breaking Bad ja Breaking Bad on kyllä kans hyvä ja se sininen kyllä sopii mulle paremmin tätä valkoinen paita, mutta ainakin omasta mielestäni. No. Ei ole oikeastaan mitään merkitystä. Perustelu miksi et halua Vantaalle? Koska mä haluan mennä illalla luultavasti Apolloon tai Siltaseen tai Kutoselle tai jonnekin